Mennään ensimmäiseen asiaan. Kuten huomaatte, minä vedän tämmöisen hassu hatun päähän ja tämmöisen pikkusen tavallisen takin, sanoisinko. Nimittäin auto. Autoilu on sellainen aihe, josta haluan tämän ensimmäisen jutun tehdä, ja me tulemme palaamaan autoiluun muutenkin näiden ohjelmien aikana. Ajatelkaa auton etupenkkiä. Siis ihmiset, aamuruuhkassa kun katselen, niin ihmiset ajelee siellä yksin. Siellä vierellä hyvinkään harvoin on ketään, mutta jos me voitaisiin vähän suvaita enemmän ja ottaa siihen kyytiin esimerkiksi ihminen, miten paljon siinä voisi syntyä vaikka kuinka mielenkiintoisia kontakteja? Tässä seuraavassa sketsissä minä olen virkamies, joka tuttuun tapaansa on siis palaamassa töistä iltapäivällä illansuussa kotiinsa. Ja hän tavoittaa kontaktin. Olkaa ystävällinen. Mä vihdoinkin. Te autoilijat ootte sit mielettömän itsekästä porukkaa. Mä oon ventannut ainakin tunnin tuon tienposkassa, että joku teistä ei suvaitsis alentu ottaa kyytiin. Luuletteks te, että teidän autot menee niinku jotenkin pilalle tai sit saa joku ihme tartunna, jos te joskus otatte kyytiin jonkun, joka ei siis viitti tai jolla on varaa ajaa autoa? Ihme jengi. No elkää nyt minulle viittikö, minähän otin teidät kyytiin. Joo. Siis mä voin lyödä vaikka mitä vetoa, että oli hei eka kerta. Päivä hyvä tuolla tuli tehtyä. Käs tuli? Miks sä sano mitään? Ei ku. Eikö sä hei muuhun pysty? Ku ei. Kuule sä keksinyt puolustuksesi pikkusen parempaa kuin ei ku. Mä luulet sä hei, et kun sulla on rahaa, niin sun ei tarvitse enää vastaa ihmisille, tä? Minä en halus millään muotoa minkäännäköistä riitaa. Minä olen rauhan. Ja kun minä halus niinku millään muotoa minkäännäköistä riitaa. Et sä saa riidellä vai? No, suoraan sanoa, minä olen pikkusen huono siinä puuhassa. Ai, oot sen mukaan hei hyvä jossain. No, mitä sun eukko sanoo? Ei, mulle ei ole eukko, vaimo ollenkaan. Mitä? Miten niin ei oo? No kun ei ole. Sika! Oot sä hylännyt sun perheen, tä? No enkä ole hylännyt. Joo, niin tietysti. Nehän on kato kyllästynyt ja lähtenyt lätkiin. Joo. No ei ole koskaan ollutkaan ketään. Mitä? Ollenkaan. Ei ole koskaan ollutkaan ketään. No, ei. Hei, yrität sä niinku väittää mulle, että sä et oo kato ollut koskaan kenenkään naisen? Mitä? Mitä? No sitä. Et onks sulla ollut naisia vai ei? Siis, millä tavalla? No kuule väittää sillä tavalla. No, suoraan sanoen, ei mulla oikeastaan niinku sillä tavalla ollut. No kerros mulle, millä tavalla sulla on ollut? Kerro. No yksi Ritva konttorista meidän firmassa. Se on joskus kahvitunnilistossa pöytään. Mutta ei enää viime aikoina. Se on kauhean söötti. Se Ritva. Se ei vissi. Leo. Konttoripäällikkö. Se on sille pikkusen rakkaampi. Voi mieletöntä. Tiedätkö, sä oot mielettömän söpö, kun sä änkytät tolla tavalla. Voi kultarukka. Anna mä hellin sua vähän nöpö. Tiedätkö, mä luulen, että mä oon ihan lätkässä sun. Mä heti katoin, kun mä tulin. Voitosko me hei ruveta styylaan? Voitosko? Mikä hän tein? Vaffaru, tule kuva! Ai jaha. Ai naiskuski. No, mikäs meissä on vikana? No, minä vaan mielellään
Tulee naisten kyytiin. Vai niin? No mikä siihen on syynä? No ulkonäköni lähinnä. Tottumuksesta tiedän, että kun ollaan jonkin verran ajettu, niin yleensä naiset käy käsiksi. Ei se ole mikään naurun asia. Minä lupaan teille, että minun kanssa saatte olla ihan rauhassa. No saapas nähdä nyt. Mitäs? Helkkari vieläkin. Miksi te pysähdytte? Moikkamaan. Miksi te pysähdytte? Kuka bensa on loppunut? Ai jaha. Ai bensa on loppunut just tässä, kun ei ole taloa mailla aika halmeilla, metsätaipaleilla. Ai bensa loppui just. Mä en kai minä sitelle mitään mahda. Ettei vaan olisi järkästy juttu. Kauhe. Mitä te oikein teette? Revi vaan vaatteeni valmiiksi, että jos te tuutte senttiinkään lähemmäksi, minä alan huutaa, että raiskaus. Ei kamala, no kannattaako tuo nyt? Kannattaa. Pikkusen tässä paitoja menee, mutta toisaalta säilyy kyllä poikuuskin. Pysykää siellä vaan. Huomasin muuten tässä yhden erittäin mukavan piirteen tässä oman ohjelman tekemisessä. Se on se, että minähän voin tänne kutsua hyvänä aika siis sellaisia ihmisiä, joiden kanssa mä haluan työskennellä. Ja niinpä mä tähän ensimmäiseksi vieraaksi halusinkin sellaisen erään miehen, jolle soitin ja hän suostui. Ja tämä mies on sellainen, jota olen saanut opettaa teatterikorkeakoulussa ja jonka kanssa olemme yhden pitkän elokuvan saaneet tehdä tuolla Pohjois-Norjassa. Ja tämä taiteilija, koomikko, näyttelijä on luonnollisesti Vesa Tapio Vierikko. Tervetuloa. Ja tervetuloa. Annetaan Vesan keskittyä. Hän on nimittäin seuraavassa sketsissä jo mukana. Seuraavassa. Nyt heti. Henki. Tää? Mä sanoin rahat tai henki! Ai jaha! Ootas vähän! No? Hän nyt vähättyy, olishan tätä henkipuolta ollut enemmänkin. Elä veti turvennu ja pakko sotuke siihen. Ai! Joo. Aika tuttu tilanne vai mitä? Siinä se kunnon perheisä on tulossa töistä kotiin. On se niin mukavaa vaimolle ja lapsille, kun isi taas tulee sieltä niin aurinkoisena iloisena kotiin. Mikä olette jono kuljettelut? Silti, jos ei tuommoinen ruuhkassa kököttäminen päivästä toiseen, jos ei se ole stressaavaa, niin ehti mikä. Näin on. Juttu on nyt niin, että me ollaan yhdessä perustettu sellainen yhtiö, joka tuottaa semmoisia rentoutuskasetteja stressaantuneille autoilijoille. Kyllä, ja me ollaan nyt asennettu tämän koehenkilön autoon tämmöinen piilokamera, että me päästään niin kuin käytännöllisessä, siis oikeassa tilanteessa tarkkailemaan tämän kasettimme tehoa. Niin, ja minä kävin juuri sujauttamassa kyseisen herran autoon tämmöisen kasetin, ja täytyy vaan toivoa, että hän panee sen soimaan. Nyt siirrytään testitilanteeseen. Siirrytään. Rakas autoileva stressaaja, lopetapa hetkeksi jännittäminen ja rauhoitu kanssa. Minä rentoutan sinut. Keskity. Älä pane hanttiin. Ajattelet sinistä, kaunista sinistä väriä. Tunnet, miten jännitys häipyy sinusta. Ensin vapautuu otsasi. Otsasi on hyvin rento. Sama sininen rauha laukaisee myös poskesi. Nenäsi. Sitä ei kutise enää. Vapauta myös leukasi. Se on hyvin, hyvin rento. Nyt huulet. Tunnet, miten huulesi lerppuvat vapaina. Niin vapaina ne lerppuvat. Ja lopuksi silmät. Nuo niin rasittuneet silmäsi. Ne ovat niin raukeat. Sinä olet painoton. Sinä leijailet.
Ei jännitystä enää, vain sinistä, sinistä rauhaa. Kauheeta. Voi taivas, mitä me ollaan tehty? Eihän tämmöstä kasettia voi päästää markkinoille. Se on ihan susi. Hei, meidän on ehdottomasti mentävä soittaa kaikki myyntipisteisiin. Nyt on hei kiire, pojat. Niin on kiire, kiire. Mitä? Miksi? Miten niin susi? Hyvinhän se toimii. Kiitoksia kyydestä. Oletteko tekin Poriin päin menossa? No en Harjavaltaa. No siinä. Siinä jo risteykseen pääsin. Ei se käy, se ei toimi se suojavyö. Turha repii sitä. Hei. Ettekö te ole joku näyttelijä? Joo. Kyllä mä olen. Mun kans serkun tyttö lausuu runoja. No hyvä siinä. On meillä suussa se. Mitäs te teette työksenne? Niin, kun päivisin. Mitäs päivisin? Mitä illalla näytellään? Päivisin täytyy harjoitella niitä näytelmiä, mitä illalla esitetään. Se on kovaa työtä. Sä? Harjoitella? Joo. Älä helvetissä. Harjoittelees kaikki näyttelijät? Joo, kyllä kaikki näyttelijät harjoittelee. Älä helvetissä. Siis ihan kaikki? Ihan kaikki on. No harjoitteliks Tauno Palokin? Ei. Sitä minä. Se on vaikea varmaan oppii ulkoon kaikki vuorossa. Kyllä. Ei enää millään muista. Näitäkään vähiä. Minä näinkin teidän jonkun jutun. Te aika huonosti osaatte. Mäkin nähnyt sun töitä. Niin, persikin on vielä niin näkeen väkisin. Hei Jukkis. Hei. Ai Tauno Palo harjoitteli. Joo. Kyllä mulle täys yllätys. Hei! Tätä töihin. Ai jaha. Että nuori naiskuski, oishan se taas pitänyt arvata. No, mitäs vikaa nuorissa naiskuskeissa? Ai että mitään vikaa, kukaan älkää yhtään yrittäkö minun kanssa. No mitäs minä mukaan mä yritän? Minähän oli vain ystävällinen, otin teidät kyytiin. Ai että ystävällinen, just joo. Sana varsinaisessa mielessä ystävällinen. Ja minkäköhän tähden? Ai, no minkä tähden? Voi kuulkaa, kyllä minä en tiedä. Kohta meitä loppuu niin kuin tästä autosta bensa jollain metsätaipaleella ja sitten. No sitten. No sitten te alatte käyttää minun sukupuolisesti hyväksenne. Mä ei todellakaan ole pelko. Apua! Raiskaus! Raiskaus! Minua raiskataan! Apua! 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 Raiskaus! Tulkaa auttamaan ihmiset! Apua! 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 Raiskaus! Raiskaus meneillä! No? Käykää kimppuun. Nää on kalliita paitoja ja näitä turhan takia viitti repii. Kimppu, kimppu.